No niin, hyvät naiset ja herrat, tänään pelataan Crash Bandicoot, eli vuosisadan parhaaksi peliksi jopa tituleerattua peliä. Ja mä lisäsin Instagramiin kuvan, missä mä kysyin, että haluatteko te Let's Play-sarjan tästä pelistä? Ja tää on mun ensimmäinen Let's Play-sarja, jos ei FIFA lasketa, koska FIFA oli vähän niinku se, millä mä aloitin. Tiputtakaa peukut tohon alle, jos te haluatte nähdä lisää Let's Playtä tästä pelistä, muista peleistä. Pelejä voi ehdottaa tohon alle, ilman muuta. Mut joo, kuva, jonka mä lisäsin Instagramiin, että haluatteko te Let's Play-sarja tästä pelistä, sai yli 1000 sellaista kommenttia, että joo, tee, joo, ja nyt me ollaan tässä Crash Bandicoot Insane Trilogy. Okei, mennään press X to begin ja sit mennään pelaa. Mä oon ihan fiilareis, mä oon venannut tätä peliä koko vuoden. Koko... Niin mä pelasin tätä viimeksi Pleikka ykkösel. Se oli ihan uskomaton, että silloin pelaa Pleikka ykkösel. Mun tyttöystävä on pelannut tätä itseasiassa jonkun verran. Mä en tiedä, meneekö tosta continuous johonkin, mut ihan sama. Nyt lähtee Jane the save menee. Otetaan new game. Override save suoraa siitä. Okei, Cortex on siellä jotain häröilemässä. Oh shit. Oh damn. Okei, skipataan tää, lähdetään pelaa suoraan. Mä en todellakaan muista enää mitä kaikkea tässä on, mut sen mä muistan, että tässä oli tuplahyppyä, sit tässä oli pyörähdystä. Millä pystyi tappaa niitä vihui. Ja sit tässä oli skipataan toi. Alright. Ja sit tässä oli... tässä oli se maski, toi Bulbaka, vai mikä se on. Mut okei, mennään pelaa, katsotaan mitä tässä tulee. Mä en todellakaan oppinut tätä pitkään aikaa. Sit siellä näkyy vasemmalla noi, et mitä tässä voi tehdä, okei. Ota sitä. Himaa siitä. Woppaa. Tyn. Siis tää musiikki, mikä tässä on, tää on ihan si... Oh shit! Mitä hittoa? Mä en halua kuolla. Okei, tässä on vissiin vähän enemmän omenoit. Bulbaka, taas tuli Bulbaka. Ja sit taisi olla silleen, että jos otti kolme... Oliko se kolme Bulbaka-maskia? Niin sit sai silleen, että... Tuli toi... Sellainen moodi, että sä pystyt vaan juoksemaan jengi läpi tästä näin. Eli tästä olisi tullut, mutta kun mä kusin sen äsken tohon noin. Ota sitä. Onneksi nää on hitaat nää kilpparit. Niin mä kerkeen hakkaa noin. Oho. Yrittää kelaa... Ei tule sanoisuus, mä oon innoissani. Okei. Mä muistan, mä pelasin Pleikka ykkösellä. Tää oikea puoli oli jotenkin vaikeampi. Niin mennään sieltä. Mä haluan vähän haaste tähän touhuun. Ai niin, tää oli tää. Ei mennäkään täältä näin. Ei kun mennään täältä. Okei. Oh shit. Ota sitä. Damn. Mut mä haluun täältäkin. Mä haluun kaikki laatikot. Mä haluun kerää kaikki laatikot. Tää on paha. Oh shit. Mä en näe missä kohdassa on pudotus. Onks tässä pudotusta? Ei ollut pudotusta. Okei, eli jatketaan täältä. Mennään täältä vaan. Nyt on saatu vissiin kaikki laatikot, jos mä oikein käsitin. Ja siellä on vielä yksi laatikko. Ei kuolla. Näin. 49 laatikkoa. Yes. Eka taso läpästy. Helppoa ja... Video on kuvattu nyt 5,5 minuuttia, siinä ajassa läpästiin ensimmäinen taso. Me otettiin toi, mikä toi on, timantti. Eli continue, jatketaan tästä. Ja mä muistan, silloin kun mä pelasin tätä joskus Pleikka ykköseltä, tää oli ihan sairaan vaikee. Siis tää oli ihan uskomattoman vaikee. Musta tuntuu, että mä en ollut ikin pelannut niin vaikeet peliä kuin tää. Okei, mennään Jungle Rollersiin ja kakkososa. Kakkosmaa. Joo, pompitaan ku hullu tässä näin ja... Tuhotaan toi. Otetaan Bulbaka siitä. Ota sitä. Dyn. Pesukarhu himaa siitä. Oh shit. Ota sitä. Niin sä saat. Box. Oh shit. Oh damn.
Se oli lähellä. Okei, ei olla vielä kuoltu kertaakaan. Eli menee niinku ihan ok, okosti vissi. Oh god. Himas. Okei. Otettiin toinen sellainen. Kat, kaikki kuoli samaan aikaan. Toikin lähti himaansa siitä suoraan, ei mitään sääli. Okei, tässä pitää olla tarkka. Okei. Wow. Okei, jos mä oon teidän mielestä pro-pelaa, jättäkää tykkäys tohon alle. Koska, siis, mä en muistanut, että mä olisin näin hyvä tässä pelissä. Noi, siitä saat erikoistaso. Lähetään sinne niin. Ja katsotaan, mitä siellä tapahtuu siellä erikoistasolla. Boom. Nää on hauskaa, kun pystyy hyppiä tossa päällä vaan. Aa, tää on tällainen lälly vaan tää taas. Oh shit. What's up? Aa, se vei mun muija. What? Näittekö te? Cortex vaan tuli ja vei mun muija. Siis kelatkaa mikä äijä. Annetaan tälle sitä hyvää. Ota sitä. Okei. Oh god. Osaako tää tuplahyppy? Aa, 3 laatikkoa jäi ottamat. Mä en tiedä missä ne oli, mut ihan sama. 3 laatikkoa jäi. Ei voi mitään. Kakkostaso vedetty. Ja nyt mennään 3. tasoon. Mä vihaan niit mait, missä joutuu juosta sitä palloa karkuun. Ja sit ne maat, missä joutuu tai ne vesimaat, missä voi hukkuu. Ne on ihan sikaärstäviä. Mä en tykkää yhtään niistä. Okei. 13 elämää. Näin. Okei, Bulbaka taas. Let's go, Bulbaka. Ota. Siitä. Niin sä. Saat. Okei. Ai niin, näitä pitää pyöräyttää. Nyt mä vasta muistin. Oh, damn. Ah, oh, hyppää. Crash, come on. Kuinka monta maat me päästään ennen kuin me kuollaan edes kertaakaan? Ota sitä. Älä tuu tänne apinoimaan. Oh, man, mä ois saanut to. Jos mä ois pelannut vähän fiksummin, mä ois saanut se. Aini tässä tää Chechenia. Oh, damn, mitä tässä tapahtuu? Oh god. Okei, ensimmäinen kuolema. Onneksi palattiin checkpoint tosta noin. Eli kolmannes maasta tuli vasta ensimmäinen kuolema. Nyt yritetään päästä eteenpäin silleen, että meillä on silti tää Bulbaka. Bulbaka! Okei. Ota nyt ne. Oh shit! Tuu! No, ota sitä. Okei, tähän mennessä menee ihan hyvin. Sit tää apina pyöräyttää himaansa tosta noin. Okei, mä unohin, että toi äijä oli tossa. Sorry. Oh shit! Toi jopa vaan lens! Okei. Okay. Oh god! Noi, saatiin erikoistaso. Huhhuhhuhhuh. Tää alkaa olla kuumottavaa tää peli. Tää oikeesti alkaa olla kuumottavaa. Okei, okay, ja siis erikoistaso taas. Toi Crash ja muija taso tai vissi. En mä tiedä kenen muija toi on. Cortex äsken tuli sieltä vaan syyhkiin. Otetaan tosta noin. Otetaan toi tolleen noin. Okei. Näin. Saatiin siitä ai pari lifea. Ja taas muija lähti kävelemään, kun Cortex vaan syyhkii. Se harmi, jos se hävii. Sorry bro. Okei, tää peli on oikeesti tosi mielenkiintoinen. Jos te haluatte, että mä striimaan tätä peliä, niin ihmeessä kirjoittakaa tohon alle, että striimaa tätä, koska
Mä voin striimaa. Tää on aika hauska peli. Mä tykkään tästä. Okei, ei saatu ihan kaikki laatikoit, mut 30/38. Ihan hyvin. Kolmas taso selätetty. Oh my god, tää on tää boulders. Tää on tää, missä joutuu juosta tota kiveä karkuun. Mä en todellakaan tykkää tästä tasosta. Oh my god. Crash on ensimmäistä kertaa elämässä valokeilas. Hehe. Okei, okay, juokse äijä. Oh shit. Oh god. Sormet on niin hies, että tota ei pysty juosta. Tiedättekö se, tää on se fiilis, tai tää on se tilanne, kun sun sä oot työhaastattelus. Ja sit se sun työhaastattelija kysyy, että hei, et onks sul, tai onks sul mitään kokemusta niinku sellaisista stressaavista tilanteista. Tai sillä, sellaisista tilanteista, että sä oot paineen alla. Ja näytä sillä vaan tää klippi, kun sä pelaat tätä peliä. Tätä tasoa. Oh my god. Tätä tasoa, missä juokset tätä kiveä karkuu, niin oh, tää on tarpeeksi stressaavaa. Oh, mä vihaan näitä aitoja. Oh god. Juokse, Crash. Oh! Oh shit! Oh! Oh! Huhhuh, otettiin sieltä toinen gemi neljäs tasosta. Eli niinku 50% tasoista meillä on nyt toi gemi. Ja sika jees. Tää on se niinku leveli, mitä mä vihaan yli kaiken ja mennys kuolla heti tokas pompus. Ota sit toi eka. Alright. Oh my god. Uppoaks noi lumpeen lehteet? Mä en vitti jäädä tohon testaan, mut kertokaa mulle, jos te tiedätte. Uppoaks noi lumpeen lehteet tosta noin? Me otettiin siit checkpointti. Oh damn son! Jos me halutaan kaikki, toi vissi on joku lihansyöjäkasvi, joka ei hirveesti dikkaa meitsistä. Ota sitä suoraan sinne hukkuu. Tää jäbä vaan haluu hukkuu, ei hyppää tarpeeksi pitkälle. Okei, otetaan tosta uudestaan toi TNT. Oh shit. Okei, ihan rauhas. Okei, siitä otetaan toinen erikoistaso vaadittava. Toi, mikä toi on? Mä en edes tiedä ton nimeä. Siis mä en tiedä näiden juttujen nimiä, mut ei sillä ole mitään väliä. Katsotaan, uppoaks tää. Kyllä toi näyttää siltä, että se uppoo. Oh shit. Mitä? Okei. Tää haluu syödä meidät. Damn. Huhuhuhuhu. Siinä on checkpointti. Oh god. Ja siitä tulee kolmas. Ja me lähdetään tänne erikoistasolle taas. Kerää vähän eläimiä. Pari laamaa täältä erikoistasolta. Otetaan siitä. No. Oh my luoja. Mä potkasin toisen menettä toiseen elämään. No, ei voi mitään. Okei. Okay. Meillä on vissiin 19 elämää nytte. Joo, 19 elämää taitaa olla tällä hetkellä kasassa, joka on oikeasti aika hyvin. Niin kuin ainakin mä kuvittelisin, että se on hyvin. Paljon tässä on maksimimäärä elämiä? Onks teillä mitään haju? Mulle ei nimittäin ole minkäännäköistä käsitystä. Ja me vedettiin tääkin taso läpi. Kiitos. 33/36 boksei. Ja kolme boksia missattiin. Mä en huomannut, että missä ne oli, mut ei se haittaa mitään. Oh damn, okei, okay, eli ollaanko me ensimmäisessä pääkis? Ollaanko me ekas pääkis? Papu. Okei, okay, papu vastaa täs näin. Ja tota, se ei voi tehdä mulle mitään, himas. Ota sitä, papu, suoraan himas siitä. Mut joo, tälleen te pystytte niinku walkthrough, että jäi tarvii tehdä silleen mitään. Te ei tarvi hyppää tosta noita mitään. Ne pysykää vaan täällä päällä. Täällä istuumme päällä. Ja välkkää, että toi hakkaa teitä toi papu. Tai yrittää hakkaa teitä. Okei. Okay. Pitää osua suoraan tuohon päähän vissi. Okei, okay, papu. Ota siitä, niin sä saat. Himas, papu. Ei mitään sääliä tällaisia papu kohtaan.
kunnon rekkamiehen hymy, Papu Papul. Se pitäis vähän kiristää tuota se vyöt. Mut Papu musta tuntuu, että Papu Papu ei oikeesti kiinnosta. Et se vaan vetää tiiätsä tolleen, että mä en kiinnost meiningillä. Ja sit vielä yksi osuma, niin sit se on siinä. Mennään tähän keskelle tuoliin. Noniin, Papu Papu lyö. Oh shit. Ja se oli siinä. Kiitos. Ensimmäinen pääkki vedetty, niinku Crash näytti. Box suoraan päähän tuota Papu Papu. Okei, eli nyt on Papu Papu leveli vedetty. Ja tää ensimmäinen Let's Play -jakso päättyy tähän. Mut leveli me vedetti 1, 2, 3, 4, 5, 6, onks 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tasoa vedettiin. Tässä on 7. Mä en tiedä mikä tää on, mut se selvii ensi jaksossa. Joten jos sä haluat tietää mikä on koko Time Machine, mulla ei ole mitään hajua mikä se on, niin kato ensi jakso. Se oli Malto täällä. Kiitos kaikille, jotka oli messis. Ihan sika siistii. Jos sä haluat lisätä Crash Bandicoot Let's Play-sarjaa, tiputa peukut tohon alle. Ja jos sä haluat jotain muita pelejä, kirjoita ne tohon alas. Kiitos. Ja nähdään taas ensi jakso parissa. Kiitos. Peace. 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 Peace.